Kauhukartano. Hei Mia. Meidän toi vauva tänne mummolaan, kun siis tarkoitin naapuriin vahdiksi, kun hoitoon. Joo. Kyllä se käy. Naapurissa. Ai. Ovi on vaikea joskus. Voin ai. Älä kaatele koko ajan. Mutta niin. Voisitko tulla tänään vahtimaan vauvamme, kun menemme tänään työmatkalle? Tietenkin. Onko me... Anteeksi, eli tuo äskeinen kohta pätkäs vahingossa, eli jatketaan siitä, mihin jäimme. Voisitteko te huolehtia vauvastamme, kun mennään työmatkalle? Joo, tulen oikeastaan ihan kohta. Minä vain menen pakkaamaan kamat, joo, ja tulen ihan kohta, joo. Niin, moikka. Moikka. Nyt on nukkumaan mennyt aika. Noin. Ai. Oliko vaikka mennä uudestaan? Hyvää yötä. Jää. Tulenko? Jää. Mikä se oli? Ei kai vai se taas itkee. Mikä tänne näis? Koska minun piti vähän huudaa. Joo. Teidän vauvanne itkee, mitä minä tekisin? Vauva osoittaa tuonne hyllyn päälle. Niin nukkea, niin. Miten minä tekisin? Ei meillä ole mitään pellejä, että voit heittää sen kyllä roskin. Että jos meillä ei edes on sellainen, niin voit kuitenkin heittää roskiin. Joo. Eikö pitää aitsi? Ja tulen alas.